Niin, hello, se on Niko Poka taas täällä, ja viime kerran videosta tuli hyvä, mutta minun tämän tallennukseni ei enää toiminut. Yritin tulla tänne yhden kerran, kolmekin ehkä kertaa, niin siinä ei jostain syystä toiminut, mun koko Minecraft kaatu. Niin sitten mä kotiin seuraavan kerran, sitten se rupesi lataa sitä kenttää, mutta eihän se sinne mennyt, se vaan jatkuvasti latasi, niin mä joudun tekemään uudelleen. Ja nyt mä oon tehnyt valmiiksi tämän. Tämä on Cobblestone-generaattori, sen minä kuulin tuolta netistä. Ja mä siirrän tän arkun pois, koska mä en halua, että tää palaa ton liekin ansiosta tai ton meidän pallojen kanssa, jotka lentelee tuolta. Mutta nyt rakennetaan taas tämän juttu tähän ympärille. Ja minun pitää saada monta saplingia. Koska jos me saadaan vaan yksi, niin se ei ole kovin hyvä asia sitten mulle ainakaan. Toi pois vielä kaivata nämä loput. Toivottavasti täältä nyt tiputtaa ainakin 4 tai 3 tai 2 saplingia. Koska yksi, se ei ole kovin hyvä. Silloin meillä on todella vähän näitä saplingeja. Jes, yksi. Saisiko vielä toisen? Please. Come on. Jes, 2. Jes, ei. Sinne saattu mennä meidän mahdollisuus saada. Ei, jes, 2. No niin, meillä on 2. Hyvä. Toisen mä arkistuin tänne. Ja tämänkin. No, tää on mennyt jäähän takas. Ja mä vaihoin mun versiota 1.7.10, koska se tuntuu toimivaan mulla ehkä paremmin kuin toi 1.10.2. Tähän siksi aikaan. Nyt meidän pitää rakentaa tämä pikakse taas uudelleen. Ja tässä videossa me päästään tonne asti. Mä luulin näkeväni tossa jotain, mutta ei se vissi ollut mitään. No tosta. Tästä. Ja muuten nyt me pidetään tätä difficultya päällä. Easyllä vaikka. Ja sitten me ruvetaan kaivamaan tätä cobblestonea tästä, jota mä en tuu näyttämään, koska ketään ei kiinnosta, kun mä kaivan tätä cobblestonea, joten niin. No niin, nyt me ollaan saatu jo stackia 10 cobblestonea tuosta cobblestone-generaattorista, ja nyt mä ajattelin lähteä tonne päin, tolle ihmeen hiekkasaarelle päin. Joten toivottavasti mä en kuole tälläkin matkalla. Joo, tää kivaa katsoa sitä, kun mä tein jotain pitkää siltaa jollekin hiekkasaarelle. No, ollaan me varmaan kohta perillä. Niin kuin ollaankin. Eikä mulla pitäisi mennä vissiin kaikkia kiviäkään tonne menemiseen. Joten sen pitäisi olla hyvä asia. En tiedä. 11 jäi. No niin, nyt mä en riko mitään täältä. Pumpkin seeds, melon, obsidiania. Nyt mun pitäis olla oikeastaan varovainen. Mä en halua kuolla, mut juostaan! Nyt mennään juoksemalla. Mun säännöt tässä maailmassa.
Sä et vieläkään kasvanut. No et ainakaan nyt kun mä hakkasin siltä. Mihin mä laittaisin? Se ei täällä ole kovin tilaa. Ootapas. No niin, nyt tästä tänne alas. Paikka. No niin. Tarvitaan. Tuo kuulostaa ihan hirveältä mun videossa, mutta sori. Tosta yks ja tästä. Ja täältä. Niin me saadaan tehtyä tähän tällainen alue. Ja... Ei, zombi! Sä et pääse tänne, sori vaan. Mene pois. Onko se vieläkin siellä? Et hyvä, sä tiput. Niin. Puukuokan pitäisi riittää. Ei me mitään kivikuokkia nyt tarvita. Me olemme kuokkavieraita. Hou. Hoe. Noniin, nyt siinä kasvaa meloni. Ja meillä on yksi meloni, joka me pistetään tänne arkkuun. Siksi aikaa. Me tarvitaan miekkaa. Joo, mä nyt taidan kerätä tätä kiveä. Koska minä en noita zombia halua tänne minun kämpille. Oho. Kumman minä tekisin? No mä teen miekan. No niin. Yrittäkääpä. Mene pois sinäkin. Sinäkin siitä. Ja menen tonne. Mä jätän kaikki mun tärkeät kamaa tänne tämän ehkä ja tämän. Hetkinen. Tämä voi ottaa mukaan. Hetkinen, onko sillä skeletoni? En tule. Yes. Tämä spideri haista sinä kuule iso kakka. Niin. Kummatkin sinne. Sinäkin menet. Älä yritäkään. Kyllä minä aina voitan. Ja nyt mä laitan tän takas. Oho, sillä on skeletoni nyt. Sille me ei mennä ryttyilemään, koska se vetää turpaa. Ihan parappina. Jouho, mamas ho. Noin. No niin. Tää vois mennä tuohon. Nyt meidän pitäisi tehdä, me kulutetaan ihan liikaa tätä puuta. Meidän ei pitäisi, mutta minkäs teet? Tyhmä olen. No niin, nyt. Mä tarviin sitä kiveä. Oho.
johon mä en ainakaan tuu haaskaamaan niin aikaa. Mä en tiedä, pitäisikö mun skipata siihen asti, kun mä oon saanut haluavani määrän, vai haluuks mä miten paljon. Ainakin jotain 20 olisi hyvä määrä. Toinen mä... No... Nähdään sitten siellä, siinä kohdassa. No, pitäisikö mun? En mä tiedä, mä kerään tietyn määrän. Se mitä tarvitsen. Ehkä mä sittenkin. No. Oisko tässä nyt tarpeeksi? Enää yksi. Noniin. Ja mulle tapahtui yksi pikkuinen tapaturma tämän kanssa, koska minä hakkasin sen pumpkin seedin tästä pois. Josta mä en oo kovin iloinen, koska mä kusin sen homman aika pahasti. Mutta kuitenkin meillä on melon seeds ja me kasvatetaan ruokaa. Nämä minä otan pois. Kunhan ne zombit vieläkään palannut. On. They have burned away. Onks tää laitetaan vähän pidemmälle? Vai pitäisikö mun? En mä tiedä. No... Kuitenkin mä ehkä pidän tämänkin jakson vähän lyhkäsempänä. Niin kuin edellisenkin, niin mä saan nopeammin tän tubeen, joten tykätkää, tilatkaa kanava, jos haluatte. Ja se olisi sitten taas moi.